sisko, sen ei pitäisi soitella nyt. Alright. Sitten vastassa Nikke Ankara. Sun tyylis maistuu nihkeelt kuin sitkeä makkara. Mun tyyli maistuu siltä kuin ois pilves safkaamassa 5 tähden raflassa hirvees darrassa. Ai voitit mut Hannas, mitä ihme paskaa. Voit sä Nikke vastata, onks virve raskaana? Vai lahjoiks sä joda jollain 500 vai miten ihmeessä voitit niin hirveellä kamalla? Battleis puku päällä kuin jollain business-matkalla. Vaikka oikeest vedät keikkoja vast bisse-palkalla. Isken kirveelto itse varma virneen naamaltas. Niin kumpi meistä nyt olikaan sit Nikke Ankara? Sat maahasi lyhistyvä, ala jo saamari tylsistyä, kun sulla on laahavi tyyli yhä. Jos kerran vielä mä näen naamankin tyypin nyt, niin jäbäl käy vähän kuin Aatamil Tyykikylässä. Mitä kehitti tän mielipuolen mikis rääkyminen, suuri merittis on vieläkin Suomen pissi jäätyminen. Sut on voitettu 1, 2. Ei, jäbä liian hidas on. Mä sanoin, että sut on voitettu 1, 2. Jäbä liigatilasto. Terveisin Juhkuun. Alright. Boom! Oh shit! Nikke Ankara, let's go. Let's go. Kokeilin sun elämää, mut nyt hoidin mun paskan kuntoon. Ja vittu sä voit puhua siitä, kun ei vittu muistanut mun läppiä ulkoa. Kai sitä nyt unohteli, kun ruudusta koteihin asti jo pohaisi melkein. Enkä 50 nobody vastaa heitä kokonaisia versejä. Tulkaa kuuntelee, kato kun rahasi hisisi ryöstää. Tää on pelkkää, tapo kun alasi rimisis työstää. Iti kajo, onks pakono vammasi ihmisiä työstää? Toivon et skidit ei katso sun kaltaisia ihmisiä ylöspäin. Oot aina tiennyt, mistä johtuu, että saa mitään aikaiseksi budust vienyt. Missä kohtuu se sit syylliseksi laittases, olit nuori ja nälkäne. Ne oli komeita aikoja, avahuit vuosikymmenen päästä, vieläkin poljetaan paikoillaan. Nyt sulle muuta vaihtoehto kuin todistella oleva saitoja. Mustatko mikäkin stara, itellä jos ollenkaan raitoja. Onhan sul muutama, miksei niitä oo kaveri fiksattu uusiksi, kun meilpä on 94, jolla on paremmin miksattu musiikki. Let's do this shit. Kävele taaveina vastaan, ei oo ihan parhaat päivät poika. Kaneva kasvaa, me hima alla räbää sama. Latteita paskaa vitun kiva varmaan nähdä sä oot. Katkera paskaa vittu liian vanha tähän. Muista sä kaikki ne kerrat kun oot ottanut lava haltuun. Kaikki ne emsit ketkä oot voittanut pala alkuun. Melkein vuosikymmenen battle kokemus. Ja se kaikki meni hukkaan. Hanaräpit oli mun 5. kisat. Sä otit mut heti tukkaa. Shit. Alright. Homma menee henkilökohtaiseksi. Joku vois kelaa, että Kajo vs Nikke. Tästä tulee vittu klassista paskaa. Mut Nikke olisi ehkä kantsinut tää matsi passaa, kun tässä käy niinku 2 vastaan. Eli sua vaan dissataan, mut sä et keksi mitään 2 vastaan. Okei, tsekkaa tää rakenne. Mä näin mitä sä harmittelit, että ollaan 2 täällä. Nyt mä en sul petti charmi heti, kun mun setti jonkun talvikeli varppineli se Salahde jäätymään. Kato, vaikka sä oisit kirjoittanut kuin pahaa tekstiä, niin se ei auta, jos sä tarvit battlen kuiskaa ja messiä. Ja mistä se johtuu? Onks sä hiisannut joskus liikaa? Vai vedäks sä ennen battle pari pottuu viinaa? Äläkä luule, että tot paskaa meikä tottuu chiigaa. Jäädy nyt vielä täskin battles, niin se on potkut liigasta. Ko toivot, että ois vaan jotain ilkeet leikkiä, mutta on tosissaan. Vai eikö sä näe nyt ilmet, meitsi? Mitä sä itket teini? Sä näytät siltä, että Mr. Slavey raiskas Justin Timberlake. Miks Nikke ei voi ikivertaa ittees meihin? No kelataan, että käviski niin, että Nikke veiski. Et se vitsei heitti ja se skillei leikki ja sen paska oli dopimpaa kuin pilveä Heikki. Silti voi tsekkaa tyytyväisen oma virnet peilistä, koska Nikken feimi on meillä vaan business, baby. Yeah. Shit. That's what's up. Annas me mennä. Johnny kertoi faktoi, kun skippasit limusiinia ja halusit lähteä. Olit itkukurkus mennyt valittaa tuomareille battlen jälkeen. Mä voitin Nikke, bubu bibu, miksi tehdä tolleen meille? Mä silittelin mun rahoja ja nauroin netissä kommenteille. Aika ironista, että sä pyydät mut ite teidän sekaa servaa. Tuli battleskene ja Kajo joutuu menee töihin ekaa kertaa. Kun pilasin sun rahaa tilanteen, sua tympii se vaan. Lisäks tänään menee sun kosto kiva perselle. Oot 30, hengat 20 kaa. Semi epäilyttävää kuin Bostonia ja VTC. Stop! Sussa on yksi ristiriita, mikä saa mut ihan paskaksi. Mitä sulla battleissä aina niin nopeet vastauksia? No kai mustin perukolt riimit helpompi lyödä, mut kun sunkaan juttelee normaalisti tuut 3 sekuntia myöhässä. Löysit mukavuusalueen, jäit siihen, kun sillähän on hyvä. Mennään. Joka tapahtuma, joka päivä samanlainen, mitä jasat yhä tehdä. Et os ikinä sä olet tiennyt, kuka kävi kyyläs meillä. Kaiken sen synnyin jälkeen siskos ei oo kovin pyyhä lehmä. Ja tää hintti flippasi, kun sais meistä kuvat tietoa. Oot se Tintin kippari vai baittaat sä Juha Mietoa, boom! Laadidaan sulle mitä tähän vaaditaan, miksi tulit kaapista ulos painut takas sinne Narniaan. Nyt käytiin jo siskos. Alright. Monen runit meillä alkaa. Mitä sanoo S-molle? Se on 3. rundit. Antaa palavaa.
Okei. Ihme, et se Nikkekin on kultabasso kerhossa. Luulis, et se himassa on varunkkamassa verhoosa. Musastas on semmoista, turasta poi helposti. Ja sua ei tunne kuka tai ei kuka tahdo kertoa. Niken nime biisis vaan Avionin prinssihuus. Mut se ei oo juttuna vissi uus, et Nikke on ollut Avionin prinssisuus. Mitä yhteistä on Nikken nimellä ja JPn palkalla? No voitte sitten varmana itse arvata, että kumpikaan ei taida olla hirveän valtava. Mä räin paskaa purkkiin, enkä mä puhu matkasta Turkkiin, kun mä sanoin, että mä vien Nikke Ankaraa. Sä et oo selvästä vedossa, sä oot kuonos nytkin, sulla on huono ryhti, kävelet selkäkenossa ja sun räppihaaves on ku kallio UG ilman jonttia, eli pelkkää petosta. Muijas niin rumain pysty edes katsomaan emäntäs, mä mietin mitä tää jäbä mahtaa tahtoa elämältä, kun esität cheekkiä niin kuin se ois jaksovaa elämää. Slow it down, mä sanoin, että sä esität cheekkiä niin kuin se ois jakso vain elämää. Ja mä tiedän, että sun toiveet elää, että et sä jäis täs liikas toiseksi enää, mut sori Nikke, jonkun oli pakko näyttää, mitä tää oikeesti tehdään. Yes sir. Anna mä mennä. Antaa mennä vaan. Kaikki tuntee Apina muut. Kun Apina ei tee muveni minkä takia muut. Tulis kattoo sun huudel hätä ei ole laki ja muut. Piilotat mimmilles bude ettei vasika tuu. Ai kuka vasika buu? Kyselet huumejuttui bäkkäril. Vittu miten hienoa sit vasikot jengi laval. Vittu miten kierro veteraanit istuu penkkiin heitän teille koulutusta. Täs tulee sun paras battle eikä se ees johu susta. En halu kuulla uusiksi. Sulla on ihan turhaa musiikki. Jeesus tänne tuo krusifikse samal murhaan kruusiki. Eli sovittuu pau. Jätkät makaa tatamis vedän sakea turpaa niinku ryyppäisi Japanis. Halusit klassikko battle Nikke ainoa kelle tuuttaa. Kolsu lötkös tää sille et saa sun vaimo edes huutaa. Ys kenestä venattiin jotain. Mut ei kainaus pede tuukaan täydellinen esimerkki sit miten taidot menee hukkaa. Kun niin tasas sama kaava se on nykyään aina laimeet. Myönnä sulle käsi rinnalta mun pahin painajainen. Jolla kierrol taval melko kivaa. Mä en voi vihaa sus on yhdistetty kaikki mun epävarmuudet ja pelkotilat. Pelko et ja jumi polttaa ja tunoha unelmat. Eikä jaksa järkeä ees kunnolla kuunnella. Skippaa hygienää. Osaa säästää, joka vittu retää. Käytä potentiaalia, vaan venaat jotain tippuu eteen. Sit ala itteen vihaa, mitä rankasti jo täynnä. Ja nitkee himaa tippuu, niin rankasti toi käyrä. Tähtäällä Nikke diga, sulla on vasta Simo Häyhä. Tän päät leitte, nikas noinkin paskasti voi käydä. Oh shit. Snap ready snap. Se oli siinä, se on promo battle tosiaan. Eli aktivoitukaa netissä ja päättäkää te, kumpi voitti. Kumpi voitti? Tää oli